Joo, huomenta vaan ja hyvää itsenäisyyspäivää. Se on tänään joulukuun 6. päivä 2022 ja mä oon tässä Lukon kanssa lenkillä. Lunta on vähän maassa. Ihan tämmönen mukava pieni pakkaskeli. Olisiko ollut 1 vai 2 astetta pakkasta? Ihan ok. Mut joo, ei tässä tämmönen lyhyt video tuota teille. Ja nauttikaa nyt tuota, jos teillä on lomapäivä tänään. Vapaapäivä. Suomessa tämä on vapaapäivä. Tämä itsenäisyyspäivä. Ja tänään sitten illalla presidenttipari viettää juhlia muiden juhlaan kutsuttujen ihmisten kanssa. Joo. Mut okei. Ei tässä mitään. Moi moi.